Vara-apu henkilöstöpalvelut tarjoaa töitä päivittäistavarakaupassa. Asiakkaitamme ovat suuret suomalaiset päivittäistavarakaupan ketjut. Työtehtävät kaupassa ovat monipuolisia. Työympäristö on siisti ja turvallinen. Työyhteisössä et ole outolintu. Päivittäistavarakaupassa käytetään paljon vuokratyövoimaa. Töitä voit tehdä juuri niin paljon kuin haluat ja juuri silloin, kun itse haluat. Vara-apu kouluttaa jokaisen työntekijänsä yhdessä kaupan ketjujen kanssa työtehtäviin. Koulutus on ilmaista. Kokeneet vakituiset työkaverit auttavat myös mielellään uusia tulokkaita. Vuokratyön parhaita puolia on sen joustavuus. Juuri siksi se on opiskelijoiden suosiossa. Vara-apu maksaa kaikille työntekijöilleen vähintään kaupan alan työehtosopimuksen mukaista palkkaa. Viikonloppu- ja iltalisillä sinulla on mahdollisuus kasvattaa ansioitasi tuntuvasti. Vai kiinnostaisiko sinua vakituinen työpaikka päivittäistavarakaupan palveluksessa? Sekin on Vara-avun kautta mahdollista. Klikkaa nettisivuillemme ja lue lisää.